Riimu? Missä Riimu? Missä se on? Vauhtii, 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 vauhtii. Vauhtii, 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 vauhtii. Ai hitsit, Elli, mihin sulla on noin kova kiire? Mä kuvaan vaan video. No jaas. Nyt mä oon ready. Tylsää vetää vaan jotain alkuraveja ja käyntejä. Anni käskee. Ai vitsit. Tyhmä heppa. Miksi pitää vetää alkukäyntejä, kun niissä aina tippuu? Nyt vaihdettiin suuntaa vähän sen. Eikö ei vaihdettukaan? Katso, eikö se olekin mageet suitset? Haluaisitte varmaan itsekin. Niin, olette varmaan vaan kateellisia. Ne on tippunut. Kattokaa, ne on vähän vinossa. Mutta nyt aletaan vähän ravaamaan. Oi hitsit! No voihan hitsit, kun tipuin. Sit. Ja tää video oli tässä. Toivottavasti tykkäsitte. Ja ui! Juhuu! Jippää jei! Moi! Nähdään ensi videon parissa.